Yksi tyttö, kaksi poikaa, kolme ponia, neljä lehmää, viisi koiraa. Koiran pentua. Koiran pentu. Tai sä voit sanoa koiraa. 5 koiraa vai 4 koiraa, kumpi se oli? 5 koiraa. 6 kissaa. 7 Karitsaa. Se on vähän sama kuin lammasta. Kahdeksan Porsasta. Tai possua. Ja 9 kenkkua. Ankkaa. Ankkaa, hyvä. 10 hiirtä. Hiirtä, 10 hiirtä. Hyvä, Saara.